ketä sitten GFT:ltä niitä pelien ratkaisijoita, niitä tasoja. Nyt tulee sitten maali. Nyt se maali sieltä sitten tulee. Siljander toimittaa sinne maalille. Ja nyt oli Salmella kyllä loistava vaikka syöttää Siljander läpi, mutta hän ei sitä tee. Nyt kyllä painii nätisti myös Hämäläinen. Mäki lähtee nyt haastamaan. Meillä on paikka ja nyt Mäki onnistuu. Nyt Mäki onnistuu tähän toiseen puoliaikaan. Siljander pallon takana. Siljander toimittaa sen sinne maalille ja sekin menee. Hien keskustaan, mutta päättää itse laukoa. Oli kyllä vaarallinen laukaus valkeapäältä ja valkeapää nyt selkeästi haluaa sen maalin. Envena, nyt on paikka. Envena laukoo pallon maaliin. Olipa hieno. Amali Aarinen pallon takana. Hyvät on hengitykset. 2-2 tilanteessa 4 minuuttia jäljellä. Arnio ottaa vauhtia. Niemelä on siellä. Arnio apuu ja nyt on hyvä. Nyt on todella hyvä.